Tilitoimistoon kuluja, ne ei ymmärrä meidän bisnestä. Niin, kyllä tilitoimiston kannattaa olla ihan strateginen kumppani, koska ymmärtämällä toimialaa ja sen erityispiirteitä, silloin se vasta voi auttaa sua tekemään dataan perustuvia päätöksiä. Tilitoimistot haluavat aina toimia heidän järjestelmissä. Niin, ainakin meillä toimitaan myös asiakkaan omissa järjestelmissä, mutta toki meiltä löytyy järjestelmät, jos ei sulla ole järjestelmä. Mikä on omituisin kuluja, joka on yritetty vähentää verotuksessa? Kerran piti vähentää silakoita. Sehän tuli kerralla purkki. Tuliko hyvä? Tuli nyt aika hyvä.